Tämä on nauhoitus, joka oli pakko ottaa talteen, vaikka mulle ei ole paljon aikaa. Kyseessä on suurin yksittäinen lahjoitus tähän mennessä. Ja mä länttään sen tähän, ja tää uskomaton pelaaja tulee pelaamaan myös jengissä tämän videon kakkosdivarin tulevissa peleissä, kun mä ehdin ne pelaamaan. Vanha tuttu Vertti91 päätti antaa joululahjan. Ja että mikä lahja onkaan. Mä voisin ihan rehellisesti sanottuna roikottaa näitä leukoja taas vaikka muutaman minuutin, mutta mä tein sen jo äsken, kun mä katoin tän. Ja nyt mä nauhoitan tän. Ja mä annan teille ne loksahtelevat leuat käytettäväksi. Näytä vaihtotarjous. Kolikot 91, koska Kuznetsov, vitsi tää oli kyllä, mä nyt en haluisi ehkä siksi, koska tää on Kuznetsov, niin sit tää on siis, mulla on vähän huonoja muistoja tästä Kuznetsovista, mutta Hutin pelaajana se on ihan absoluuttinen eliittiäijä, siis 94 nopeus, hullut offensiiviset statsit. Pistänyt pisteitä koko kauden tällä hetkellä sarjataulukon kakkosena olevalla Washingtonin riveissä. Ja kaiken kaikkiaan niin skilli äijä ja oikeassa laidassa täydellinen peluri. Mä vaan mietin tässä, että kun mennään kattoo toi tiimi, missä oli jo lainapelaaja Hall, Hall Gaudreau sekä Movember Rick Nash. Miten stacked mun oikeet laidat on? Joten näin ollen joulumieltä sinne Vertinkin puoleen. Kun hyväksytään tarjous ja läntetään Kuznetsov suoraan tiimiä, se tulee pysyä siellä varmasti aika kauan. Koska tää on Movember. Näin siis lähdetään käyntiin MM-osa 2-3 matkamestaruuteen. Remo täällä. Ja tästä peleille. 145 tonnia! Kakkosdivari osa 2/4. Joukkue näyttää tämän näköiseltä. Pakisto aika lailla samannäköinen, mutta kakkosketjusta löytyvät ne muutokset. Nää on niinku pysähtynyt niinku, tää ketju tuli kakkosesta neloseksi, pysyy kai samana, onko tää yhä kolmonen, mutta kakkoseen Matt Duchene kyllä vain, ja Jevgeni Kuznetsovin Movember kakkosketjun oikeeseen laitaan, kyllä, ja sitten Tyler Bowsakin Movember myöskin tähän ketjuun uutena pelaajana varakapteeni kortilla, eli korvaa lopullisesti Alex Seminin, ja Kuznetsov myöskin, niin tää voi elää vielä silleen, kun se Nykvist putos nyt sitten, niin Hallihan on lainapelaaja, se voi tulla vielä takas, joten tässä tiimi. 2 peliä, tossa näitte noi pisteet nopeasti, välittömästi valmiina peleille. Uskomatonta, mutta se löysi mulle jopa vastustajan täältä. Ihme Pasi, HC Kebab, silloin Daniel Sedin. Ja mä tuun tähän matsiin täysin ilman treeniä, kyllä. Tää on lähtenyt tosi tunnustelevasti liikkeelle. Mä tuntuu, että mulla ei oo semmoista kunnon kontrollia ollenkaan. Silloin Adam Larsson pakistossa syöttää ylöspäin. Silloin tulee varmaan joku hullu lämäri viuksta aadilta. Ai, kato, mä vähän siihen osuin silleen, että se ei saanut kunnosta kiekkoa haltuun. Tää karvaa aika tehokkaasti. Mä koettelen heittää kiekkoa lätyillä täältä, mutta se kimpoilee joka paikasta. Samoin tossakin se puolusti ihan hyvin. Silloin Komar on varmaan joku kunnon hutlive siellä, tai en mä tiedä. Silloin joku ikinla oikeesti tuolla. Nyt mun syötöt on kyllä vähän pielessä sinällänsä, että mä vaan koitan heittää semmosia ihan epärealistisen ovelia syöttöjä, mitkä ei tietenkään tuu onnistu. Taas. Ei näin tätä peliä pelata. Oi, kato hullut spinoraamatukset. Sinne niin koko kentän toiselle puolelle. Nyt ekaa kertaa Kuznetsov. Ihan silleen ovela haku, mut kun siellä on aina joku vastassa. Ovelat takaspäin syöttelyyn, niin Kutserovist, oi voi, se on maali, eipä se olekaan, koska mä pääsen sieltä. Siis just tommosista paikoista niin pitäisi pystyä rankaisemaan, mutta ei vaan pystynyt tällä hetkellä. Tuntuu, että on semmonen humina. Mä blokkasin taas. Ai.
Ei vaan pystynyt pukkarimaalle. Tää on paha just sen takia, koska en mä tunne taaskaan, että olisi mitenkään hyvä. Mä näin alussa se läpiajon. Sitten ei niinku tullu. Tosta voitte nähdä jotain, että millaisella mentaliteetillä mä lähden näihin peleihin ilman treenejä yleensä. Lau 21-7, vaikka olisi ollut paikkoja vetää enemmän. Liian hienoa. Come on. Okay, maybe. Mä näen tän äijän potentiaalin. Tää näyttää yllättävän vaaralliselta. Rauhoittuisit nyt. Ja nyt mä mietin tässä, että miten voi olla niin semmonen ennakkoajatuksinen näissä peleissä. Koska siis kaiken kaikkiaanhan niin oikeesti siis mulla ei ollut palaakaan tästä tähän mennessä. Ihan rauhassa. Ihan rauhassa. Oma maali. Loistavaa. Sit kun ei mene, niin siitä menee tommonen. Täällä on liikaa paikkoja. Nyt menee silleen, että ei olisi pitänyt mennä tänne ilman treeniä. Paskamaali. Kato. Okei, mä sain nyt heti kun mä sain ton yhden paskamaan, niin mä sain hullun momentumin niinku tähän. Nyt kun noi, katsotaan noi statsit, niin ne paljastaa kyllä itse asiassa varmaan sen totuuden. Joo, tää vie. Ei oo totta. Vähän hermoilua. Okei, kyllä täytyy myöntää, on tää äijä kyllä aika hyvä. Ei siis siinä. Lähin ihan aliarvioimaan tätä. Tässä matsissa. Enää 4 minuuttia. Kolme 27 jäljellä. Jaahas. Kyllä tässä nyt taitaa käydä hullusti, koska... Mikä toi tommonen oli? Noin sieltä! Tasoitus ylivoimalla. En olisi kyllä kuvitellut, että enää menis tuossa vaiheessa. Mitsi tää äijä? Mitä tää tekee? Mä en voi käsittää siis, miten siis, miksi, millä... Okei, Dubnikki pitää pelissä. Oi, jotenkin käsittämättömästi. Mä voitin taas. En olisi voinut kuvitella siis, aivan käsittämätöntä siis, kaiken kaikkiaan mä pelasin niin paskan pelin. Ja silti kakkosdivarissa 3-0-0-0 rekordi siitä, niin vaikka tää vei ihan selvästi. Oli kyllä taktinen, mutta ei mihinkään. Joten kaiken tämän Oblivioniuksen jälkeen painan, että jatka peliin, koska miksipäs ei. Olenko typerä? Ehdottomasti. Ei ole mitään järkeä noin huonon pelin jälkeen lähteä seuraava nikohjaa ja matkanjohtaja vastaan, koska siis no... Siis tää on niin varma murha. Silloin Patrice Bergeron. Okei. Tää lähti karvaa ihan täysin. What? Ihan sama, tää tietää sit miten tehdä maaleja. Okei, selvää. Etukulmas noipi, siis miten... Pitäisikö itekin koittaa tommosta? Se on vähän niinku silleen, että koala. Miten, mitä äijä lähti? Kirjoittaa jotain viestiä vai? Mitä sä pidät sitä kiekkoa? Oi, kaborkilla. Joo, jotenkin tuli semmonen fiilis, että joo, 2-0 siis, okei, siis ihan
typerryttävää. Nyt ei kyllä alkanut hyvin, 2 vetoa ja 2 maalia sillä. Minun vastapuolellani, siis miten siinä voi olla mahdollista? Sitten se aina jotenkin lagaa tässä maalin jälkeen, se ei tee niinku hetkeä yhtään mitään tuolla. Kuznetsov. Ei. Se on se Jevgeni. Ihan harakoille tuokin silleen, että siis hän Myers ottaa, Myers pääsee ja rikkoo mailan termiitteihin. Myers, sä oot nyt virallisesti cool, siis toi oli hulluu. Sitä on ihan hurlum heitää äijä, se tietää miten tehdä maaleja, mutta se, ei, niin kuin, se näyttää tosi holtittomalta. Taas mä niinku sanon täällä vaan, jakelen mun hulluja mielipiteitä silleen niinku, ettei mitään. Ei tos pitänyt noin käydä. Pelkkii blokkeja 2-0. En mä saanut taaskaan niinku mitään aikaiseksi. Mä en tiedä mikä tässä on, mutta kun se, että se kattoo sen maalit, se, että se ei kattonut tota, se jotenkin tuntuu siltä, että ensimmäistä kertaa hyvin pitkään aikaan tunnen jotain semmoista, mitä voisi kutsua rageksi. Siis en tiedä mistä se johtuu. Ehkä se johtuu siitä, että kello on 1 yöllä ja ehkä se johtuu siitä, että on joululoma ja ehkä se johtuu siitä, että on käsittämätön kärsimättömyyden tunne, kun on syönyt kaiken näköistä tiettyä. Kattokaa nyt tätä musta ruutuvaa edessä, mitään ei tapahdu. Ja sitten aivot pyörii niinku ylikierroksi silleen, että joko nyt peli, käyntiin! Ei kiinnosta. Mitä tää jätkä tekee? Paskamaali. Ei kun luon ottaa! On ihan sekasin tällä hetkellä panossa. X! Tämä on väärin, tiedän sen, mutta en voi pystyä vaikuttamaan siihen. Mä oon kautta, kun pitäis olla vähän nopeammat refleksit tän koko hoidon kanssa, kun paina mut laitaan. Joo, just noin. Ei mennytkään kuin tolppaan. Ei oo totta jäähy mistään. Tämä oli huono päivä lähteä pelaamaan. Ylivoima cheese, 2-0 munaa tappiolla. Viiva snaippia, 3-0. Kyllä täällä tullaan vielä. It's gonna hyöhmä. Nyt meni kyllä jo liian hienoksi. Sanonpas tässä nyt. Come on! Oliks se taas ylivoimamaali? Mistä hyvästä? Oliks se joku vitonen vai joku 2+2 siellä sitten vai? Vedä. Lauo. Joskus. Paskamaali. Ihan sama. Tää oli väärä päivä mennä peleille. Mä lopetan tän pelin jälkeen joka tapauksessa. Ihan sama miten tässä käy. Tosta ohi. Hyvä just noin. Kärsivällisyyttä yhä vaan enemmän tässä. Ei sulla ole mitään syytä tehän noin. Sai siis mulla tehdä mitään syytä niinku millä ei olisi tekemättä maaleja tosta. Tää on kyllä brutaalein episodi tähän mennessä. Pitäis varmaan. No kattokaa nyt tossa, hei. Sillä on 4 vetoa, 6 maalia. Eiku siis päinvastoin. Mä oon ihan sekasin. Tää oli väärä päivä. Mennä. Peleille. Nash menee. Siis just näin. Siis ei vaan nyt. Ei se mene sitten, ei mene. Maskia oli aika paljon. Ei tässä ole mitään tehtävissä. 7,5 jäljellä. Joo, mä tajankin ottaa, kuulkaas. Aika lisän tähän paikkaan, koska miksipäs ei. Ei tässä ole paljon muutakaan enää tehtävissä.
liian pitkiä syöttöjä, voisi alkaa korjailemaan pikkuhiljaa. Ja sieltä alivoimamaali. Kärsivällinen tää äijä, kattokaa nyt. Ei lähde syöttelee turhiin. Sitten tulee mun maalivahdista päästämishighlight. Edellisessä pelissä ihan toisenlainen. Aika rumat lukemat itse asiassa. Silleen, että oisko vähän voinut miettiä tässä, koska ei tää niinku ihan ylivoimaiselta tää tunnu tää. Ja tietysti se on aika paha siinä, kun tulee se eka maali niinku heti siihen kärkeen. Ihan rauhassa. Otetaan tää peli semmosena opetuksena, että heti kun lähtee höntyilemään, niin tapahtuu jotain kauheeta. Se oli ihan tuurivoitto se ensimmäinen pelkällä höntyilemisellä. Mutta tässä se näytti, että ei se tuuri kanna ikuisesti, jos pelaa tämmöstä peliä. Ja mun pitää ottaa kyllä iso, hyvin nukuttu yö tässä. Koska tää oli brutaalia. Ironista sitä edellistä peliä mä en vienyt. Voitin tätä. Vein näennäisesti. Musta tuntuu, että mulla on kiire tekee jotain ihan muuta kuin pelahutti. Joten lopetetaan saman tien siihen. Kyllä pakko sanoa, en sitä kakkosketjua nähnyt oikein missään muuta kuin Dyseinin aloituksessa kenties. Pitäisikö korjata vähän noita ketjuja tossa?